on semmoinen tunteellinen siili. Mikä? Tunteellinen siili. Onko siililläkin tunte? Joo. Kato, ei ne on suuret, vaan pienet asiat, mitkä on tärkeitä. Miten? Ja esimerkiksi jos sä menet johonkin maalaiskauppaan ja tapaat siellä naapurirengiä, sit sä sanot sille terve. Sitten sä sanoo sulle takas terve. Siinä on koko elämän ydin, miten sä sen sille sanot. Miten siitä osaa nauttia. Musta on vähän kumma ajatus. Mun mielestä elämässä pitää olla vauhtia. Rakkaus alkaa aina samoin, aivan kuten linnut, jotka jossain kohtaavat ja liitävät samaa kehää. Ovat rakastavaiset usein onnessansa samanlaisia. Miettimään ihanaksi, jos jostain rahaa, niin pistäis oman liikkeen pystyyn. Jos mulla olisi rahaa, mä rupesin ihan rauhaan. Rakkaus loppuu monin tavoin, aivan kuten tuuli puhaltaa monelta suunnalta ja riepottelee lehtiä. Niin ovat onnettomat omalla tavallaan aina erilaisia. Onko äiti sovittanut sulle jotain? Ai et sä oot inhottava. Niin, ne kertoo, että aina pitää välttää poikia ensi tapaamisella, ettei koskaan saa antautua ensimmäisellä kerralla. Voi tulla niin suuri vahinko niin pienestä asiasta koko elämäksi.